Morjens. Olisi semmonen kiukaa löylyvehesysteemi ajatuksessa. Tehdään. Pitää käydä hakkeen. Yhdeltä työmaalta sain semmoista kupariputkia, niin käydä se hakkeen. Sitten mulla on tämmönen. Joskus tilannut Kiinasta 12 volttinen. Tämmönen pikkupumppu. Varmaan akvaarioon tarkoitettu vetteen. Sitten tuotakin olisi yksi projekti. Mutta se on lämmitin sitten. Senkö sais toimii vai jotenkin. Ei tiedä kytkentäkaaviota, mutta joo. Tämmönen pikkupumppu, jos sais saunaan. Joo, kyllä se pelaa. Jos tuommoisen akun sinne, niin sehän kestää tämmönen kauan aikaa. Niin. Katsotaan, mulla oli tämmönen putkitaittaja. En tiedä, en oo ennen käyttänyt, mutta katsotaan miten tää toimii. Tää on vissiin kympinputkia. Eli ihan pikkusen tarvis päähän. Tuossahan on 90 mutka nyt. Niin se taas melko läpi. No ei se haittaa. Jokuhan tätä tulee edes läpi jotta. Joo. No niin, tuossa olisi tuo moottori. Sitten mulla on tämmönen batteriin laitettava 9 voltin batteri tuommoinen. Miinus menee suoraan batteriin. Sitten mulla oli tämmönen katkaisinsysteemi. Että jos mä tämän laitan sinne lauttille, mutta tästä pitää vaan batteri ottaa pois. Tämä laittaa tänne. Sitten tuosta laitetaan plussaa, yhdistetään. Mutta joo, mun pitää nyt pitentää nuo johot ja tuo batteri pitääkin laittaa jonkin veen kestävä systeemi vaikka tämmöiseen. Joo, vaihdetaan tuo johto tuommoiseksi paksummaksi. Tässä on tämmönen virtaboksi. Täällä on tämmönen 12 voltin akku. Just mahtuu tämmöseen koteloon. Siitä menee tuonne pumpulle. Ja ylös katkaisimelle. Katsotaanpa miten se toimii. Siinä. Katkaisin. Laitan päälle. Vesihyyryä henkeen jo vetää. Istuu lauteella urhea setä. Tätä kisaa otettiin koko talvi. Ei tarvi muuta ruokaa kuin 100 kilon saunapalvi. Tästä ei urheilulaji parane. Istu perseelläs niin että melkein kuole. Mutta kyllä se kannattaa. Pääpalkintona voittaa harvia kiukaan. Timpas